돈도 오빠가 나와 역시. Ahora se cocina con carne o los dipsis. Äkisen mä kirjoitin niinku kynällä päiväkirjaa ja niin nyt voi sitten kirjoittaa niin kuin päiväkirjaa niin kuin suoraan nettiin. Maailma muuttuu. Kaikki muuttuu. Ja mitä mä voin tehdä? Olen minä elämäni aikana paljon ehtinyt tehdä ja toteuttaa. Niin. Täällä mä istun kotona tietokoneen ääressä ja höpisen omiani. Mene asiaan jo. Niin koen olevani kauhean yksinäinen. Se, minkä takia minulla ei ole ihmissuhteita? Minkä takia minulla ei ole ketään? Olisiko sinä siellä minua varten? höpö, älä nyt. Pelottaa olla yksin. Minkä takia ihminen joutuu olemaan yksin? Täällä mä istun. Tässä on kaikki mitä minulla on. Siis mikä? Tämä tietoisuus. Tämä suuri. Ai jaa. Niinkö sinä sanot? Mitä? Tervetuloa nykyhetkeen. Tiedätkö sinä, mistä on kysymys? Vaan tässä. Kädessä vielä. Ei se ole vielä tullut kuntoon tää käsi, et. Se haittaa. Oh. No. Ei siitä sen enempää. Ei tässä. Kukaan ei jaksa kuunnella sairaskertomuksia. Ei todellakaan. Aina on mennyt eteenpäin. Niin mä kaikille aina sanon saman asian kuin, että aina on mennyt eteenpäin. Silleen nyt sitten.